Huomenta. Terveisiä Ylläkseltä. Eilen ajelin tänne tuolta Valkeakoskelta vajaa 900 kilometriä ja muutamalla stopilla. Ensimmäinen lataustauko oli Pyhäjärvellä. Akkuun jäi joku 5%. Reilu 300 kilsaa. Olisiko ollut 360 kilsaa. Akku oli täynnä kun lähin ja 5% tosiaan jäi. Siinä oli semmonen puolen tunnin pysähdys ja sitten 80% siitä eteenpäin Keminmaahan ja Keminmaassa myös puolen tunnin stoppi. Ja siitä sitten tänne Kolariin. Kolarissa latasin vielä sitten akun täyteen tätä yötä varten ja sitten voi illalla tästä ajella suoraan Roihin samoilla virroilla, että olisi tänne suoraakin päässyt, mutta se on aina mukavampi ottaa sitten vähän reserviä, kun ei ollut mikään kiire. Niin siinä meni noin tunteroina, kun latas akun täyteen. Samalla söin siinä iltapalaa ja kattelin vähän Netflixiä. Voi sanoa, että ihan mukavasti kyllä meni 12 tuntia suurin piirtein koko reissu. Tästä nyt sitten laskemaan päiväksi tuohon rinteisiin. En ole ennen täällä laskenut, niin odotan kyllä kovasti. Kehutaan Suomen parhaimmaksi, niin tuleepa nyt testattua. Aurinkoa näyttäisi pukkaavaa, että saattaa tulla aika hyvä laskupäivä. Eilen kun tuli, niin sato vettä oikeastaan koko matka ja täälläkin sato vettä ja toi oli ihan sumun peitossa koko tunturi. Mut nyt näyttää hyvältä. Täytyy syödä aamupala ja sitten lähteä ihmettelemään. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Aluksi lasketaan Suomen pisin rinne. Pituutta peräti 3 kilometriä. Ekoilla laskuilla pilvet peittivät vielä auringon tunturin päällä. Reilu 5 minuuttia alkaa olla jo mukava pätkä yhdelle laskulle. Rinteet olivat todella hyvässä kunnossa, varsinkin tunturin päällä. Iltaa kohden eteläpuolen rinteet alkoivat hiukan pehmetä alhaalla. Tästä rinteestä ei suoraan pääse gondolille, joten yksi nousu täytyy mennä kapulahissillä välissä.
Gondoli vetää kyllä todella hyvin väkeä tunturin päälle. Matkahississä menee mukavasti jalkoja leputellen ja maisemia katsellen. Tässä sitten reilun 2 kilometrin gondolirinne. Ylläksellä rinteet ovat pääosin punaisia ylhäällä ja monet sitten loivenevat sinisiksi. Profiilit ovat mielestäni oikein passeleita ainakin lautailuun. Mustiakin rinteitä on muutama, mutta nekin vaikuttivat suht helpoilta. Sitten olisi täyspitkä rinne, reilu 2,5 kilometriä. Pohjoispuolen rinteet kävin myös testaamassa ja siellä sää oli todella talvinen. Huomattavasti kylmempi kuin eteläpuolella. Ylläs tarjoaa myös loistavat offarit, mutta tällä kertaa jätin ne testaamatta, sillä lumimäärä ei ollut paras mahdollinen. Siellä täällä törröttävät kivet saivat jättämään kokeilut toiseen kertaan. Seuraavaksi siirtymäreittiä pitkin Harrin rinteelle. Maisemat Ylläksellä ovat kyllä vertaansa vailla.
Päivän aikana ehti hyvin käydä kaikki isommat rinteet läpi, sekä etelä- että pohjoispuolella. Päivälipulle hintaa tuli saman verran kuin sappeella. Siihen nähden laskettelu Ylläksellä on kyllä todella edullista. Eiköhän se riitä sitten. 6 tuntia tuli tuolla laskettua. Tai no, olihan siinä muutama tauko ja menihän siinä aikaa hisseissäkin, mutta 6 tuntia täällä riitti. Aurinko menee just tuossa pilveen, niin se on aika lähteä sitten pois. On kyllä huippupaikka, ei voi muuta sanoa. Täytyy yrittää tulla joskus tänne ajan kanssa. Tässä kohtaa ei oikeastaan muuta. Mä tässä ajelen nyt Rovaniemelle yöksi ja sieltä sitten huomenna kotiin. Tää video niin loppus tähän. Ei muuta kuin kiitos kun katoit ja sen seuraavaan kertaan. Moro!